Meillä ei ole tosiaan nyt alkuviikosta ollenkaan lähitunteja koulussa, mutta me pitää käydä siellä hoitamassa muutama juttu, joten me ajattelin, että me menen nyt heti aamusta. Käyn hoitamassa ne jutut ja sit jään vielä lukemaan sinne koululle. Mukavan rapsakka syyssää. Okei, täällä ei ole edes rapsakkaa. Mulla ei niinku edes hanskoja kädessä. Ja täällä ei ole silti kylmä. What's happening? A few moments later. Me saa asiat hoidettua, mutta sitten tajusin, että me ei kyllä halua jäädä koululle lukemaan. Siis normaalisti mä luen sellaisessa, mikä se on, hiljaisessa tilassa, koska siellä pystyy keskittymään paljon paremmin. Mutta nyt, koska kotona ei ole ketään, niin menen sinne lukemaan. Tajusin, että paljon mukavampi mennä sinne. Siellä voi keittää teetä, siellä voi polttaa pilveä, kynttilää. Smoke. Ja mitä mä sanoin siitä, että ei ole kylmä, niin myös tuntuu, että minun kädet on ehkä siniset. Täällä sataa jotain, mä en tiedä mitä, tää on tällaista pientä hileettä. Tosi vähän, mut kuitenkin sataa. Banaani, tunnen tuskasi. Hey baby, I just got back from town with a bribe to pay. Honey, they turn my offer. 20 minutes later. Siellä se nyt tulee. Ensilumi. Nyt saa riittää opiskelu tältä erää ja meikäläinen lähtee reenaamaan. Heippa. No nyt on reenattu. Sit vaan suihkun kautta katsomaan ennakkoon luokkakokous kakkosta. Nyt me lähdetään kohti elokuvateatteria ja mietän kameran kotiin. Se elokuva loppuu vasta joskus lähempänä 11, joten nähdään seuraavan kerran.